yksi maailman kuuluisimmista podcasteista on Joe Rogan Experience. Minäkin seuraan sitä aika monesti, jos siellä on mielenkiintoisia vieraita. Ja hän pitää pitkiä tuntien mittaisia keskusteluja eri aiheista erilaisten ihmisten kautta. Koomikoista, ydinfyysikkoihin, sotilaista niin kuin, no, uskonnollisiin henkilöihin tai ateisteihin tai muihin vastaaviin. Ja ne on saanut aika paljon huomiota. Spotify teki sen kanssa sopimuksen Joe Roganin, että se tulisi heidän yhtiönsä alustalle tekemään juttuja. Ja tässä sanottiin, että hänellä on täys vapaus kutsua kenet halutaan ja sensuroimattomia keskusteluja niin kuin tuntien aikana. Paitsi ei tainnut ihan pitää paikkansa. Nyt on käynyt ilmi, kun se alun perin, kun Spotifylle muutettiin, niin huomattiin, että moni episodi oli kadonnut. Joitakin kai vähän mielenkiintoisia vieraita, niin kuin kuuluisa salaliittoteoreetikko Alex Jones, joka puhuu aliensista tai muukalaisista, jotka tulee eri ulottuvuuksista ja muista. Mielenkiintoinen löytyy YouTubesta ymmärtääkseni, mielenkiintoinen podcasti. Ja paljon muitakin erilaisia ihmisiä, joilla on erilaisia poliittisia, ideologisia ja aatteellisia näkemyksiä. Ja tämä on mielenkiintoisen tilanteen. Spotifyn työntekijät on niinku uhannut lakolla, jos Joe Rogania ei sensuroida. Ja se on Roganin tarkoitus podcasteissa, jonka kanssa Spotify teki 100 miljoonan niinku dollarin sopimuksen. Ja, että nyt häntä pitää sensuroida. Vaikka Joe Rogan on ehdottomasti tätä vastaan ymmärtääkseni ollut. Tietysti 100 miljoonaa voi muuttaa mielipidettä, mutta kuvittelisin, että se on tehnyt sopimuksen, jossa tällaista ei pääsisi tapahtumaan, koska silloinhan se rikkoo sitä omaa podcastia ja muita periaatteita, mitä se tekee. Ja tässä onkin aika mielenkiintoista sinänsä. Eli se ei ole vain pelkästään niin kuin isot yhtiöt päättää, että näitä sensuroidaan, vaan sen työntekijät. Johtoporrashan teki sopimuksen, että se haluaa hyötyä tästä. Hei, tästä tulee rahaa, kun me tehdään 100 miljoonaa dollaria. Se on aika paljon. Ja nytten työntekijät ei tykkää siitä. Että se saa niinku rauhassa kutsua kenet tahansa ja puhua niiden kanssa, jotka laitetaan vapaasti verkkoon koko keskustelu. Eli tämä on aikamoista muutosta, mitä on. Työntekijät oikeasti haluaa sananvapautta ja muuta rajoittaa Yhdysvalloissa, koska heidän ideologinen näkemyksensä tai muu ei oikeasti täsmä. Sanoo, että no, mitä ne nyt sanoo, että ne ei halua, että on muita kuplia kai sinänsä. Tai niiden oma kupla murtuu sinänsä. Joe Roganhan on puhunut poliittisen ihan eri laidoilta, niin kuin on ollut vieraina. Eikö siinä Bernie Sanders on ollut äärimmäinen ultraliberaali, melkein kommunisti suoraan sanottuna, ja sitten äärimmäisen niin kuin, no, julkisen ja vapaan markkinatalouden kannattajia, ja ne muita kaikki sitä välillä ja erilaisilla sävyillä. Niin se, että Spotifyn työntekijät on päättänyt, että hei, me ei haluta, että tämä tyyppi puhuu tällaisten kanssa. Osa on jo siinä, että kaikkia niin kuin, jaksoja ei ole Spotifyhin ilmestynyt. Ja nyt se päättää, että sensuroidaan sitä tyyppiä. Ettei saisi suoraan tai muualla puhua tästä asiasta. Toivottavasti Joe Rogan niin kuin, oikeasti pystyy pistämään vastaan ja sanoo, että hei, en mähän tähän sopinut. Ja tässä voi käydä niin, että Spotify katsoo niin, me tehtiin 100 miljoonan dollarin sopimus. Ja nyt jos me rikotaan se, me joudutaan maksamaan ehkä Joe Rogan, toivottavasti sillä on ollut hyvät lakimiehet, ja on itsekin tajunnut. Että nyt jos me sensuroidaan häntä, hän voi sanoa, että tähän mä en ole suostunut, sopimuksen sanoo, että ei tämä voinut, ja se lähtee. Ja ne joutuu maksamaan sille korvaukset. Vai päättääkö se, että Joe Rogan, saat tehdä ihan mitä tahansa, puhut kenen kanssa tahansa, kunhan teet meidän alustalla sen. Ja nuo muut työntekijät, annetaan niille potkut, ne häiritsee meitä liikaa. Kohta nähdään, miten hyvin tämä toimii. Tämä on mielenkiintoinen tilanne sinänsä. Ne ei ole pelkästään ne tekniikkajätit, niin kuin Google, Facebook, YouTube, kaikki mahdolliset, mitkä on yleensä vähän sensuroinut tiettyjä ja heittänyt tiettyjä ihmisiä pois, koska ne ei ole tykännyt niiden sanomista. No, se on siitä, onko se oikein tai väärin. Sananvapaus pitäisi olla ehdoton. Mutta se, että nyt työntekijätkin päättää, että hei, me ei haluta tällaista ihmistä puhumaan näistä eri asioista. Me halutaan olla omassa kuplassa. Ja niin uhkaa yritystä niin kuin lakoilla ja muulla vastaan. Katsotaan, kuinka vahvasti sitä kannatusta on. Koska on käynyt silleen, että iso osa näistä ihmisistä
niin kuin työntekijöitä, ne on mitä aktivisteja, jotka haluaa vain oman näkemyksensä julkisuuteen ja ei tykkää kilpailevista kuplista. Katsotaan nyt, miten tossakin käy. Toivon mukaan sananvapaus.